Mulla on liikaa tuommoista tässä, mistä pitäisi tehdä polttopuu, mutta mä näin kaikessa jotain mahdollisuutta. Jo ihanteellinen tää jo, varsin silloin kun lapset oli pieni, että ne tuli kotiin ja oli aina joku lähellä. Mä olin kyllä työssä ja tämähän on loistava. Mä viihdyn tässä. Minä teen kaiken näköistä ja mitään ei voi heittää pois. Suoraa puuta tai väärää puuta, kaikki mä käytän. Mä laitan siellä tää imuri päällä, kun mä oon siellä hiemokoneella. Ups. Oh. Tämä alkoi niin, mulla ainoalla viehtämysteitä leluja ja 5 vuotta sitten aloitin ja mulla oli työnimi Puuko, siis niinku Lego, mutta Puuko. Ja mä kokeilin kaikki maailman systeemiä, mutta siitä tuli niin tylsä ja kömpelö ja huonompi kuin Legot. Kerta kaikki, mä häviän. Sitten mä tein vapaamuotoisia. Moi! Saa vielä jatkaa. Ja sitten mä ehdottin Lauralle, kun tästä tarvitaan jo taiteellinen johtaja, että sillä hän innostui kovastikin. Sitten ruvettiin tekemään tässä. Joo, ei voi olla 2. Minun mielestä ei voi olla. Ei voi olla varsin tytär ja isä, ei siitä. Kyllä hän taiteellinen johtaja, hän on pomo siitä, mutta tämä mekaniikka, se on mun vastuulla. Tämä on tosi kiva tehdä, kun mä en mieti mitä se lopuksi on. En mä ajatella, että tästä tulee siipi. Tämä voi olla korva tai jalka tai mitä vai. En mä yhtään mieti, mutta mä haluan kauniita muotoja. Ja Laura, kun on, hän jostain syystä, hän tekee aina elukoita. Ja mä vielä tulevaisuuden teen semmoisen, voi tehdä autojakin, mutta kyllä niitä on kiva tehdä, täytyy sanoa. Meillä on näitä satoja näitä osia tässä jo tehtyä. Mielellään tehdään lisää. Tämä on Lauran tekemä aikana joskus 20 vuotta sitten. Laura has done the t-shirt, so in high school already. Yes, it's Laura's design. Tästähän voi tulla tästä. Tästähän voi tulla vaikka mitä. Tämä on joskus Lauran aloittanut tässä ja nyt pitää tässä vähän parantaa. Ja kyllä nämä on, kyllä sitä ei voi osaa lopettaa kun näitä aloittaa. Se on niin palkitseva tämä tekeminen ja sen minun mielestä tämä on just yksi pointti ton kaikki aktiivituet ja mitä ihmisillä on. Kyllä se tekeminenkin pitäisi olla palkitseva myöskin. Kyllä se on mullekin avannut silmänsä. Tämä on niin kuin valtavan kaunista. Mun isä kun näki mun verstaansa, mä sanoin, mä luulen, että sä oot oppipoikana oppinut siivota verstaasta. Mä sanoin, eikö mun oppinut oppipojat siivoa? Sitä mä olen oppinut. Ei, tää tuntui niin turhalta tää siivominen tässä, kun mä vähän teen työtä sitten taas niin kuin ennen.